No niin, ja tervehdys taas. Ja niitä remppavideoita on toivottu, mutta mulla ei ole vieläkään remontti edennyt sillä lailla, että saisin siitä mitään videoa aikaiseksi. Mutta mä mietin, että voisin nyt tehdä semmoisen pienen kuvaesittelyvideon yhdestä restaurointiprokkiksesta, minkä tein tuossa jo toistakymmentä vuotta sitten kouluaikoina. Että tämmönen perhepiiriin kuuluva vanha luhti rakennusta 1900-luvun alusta. Ja sille tosiaan piti tehdä ihan perusteellinen restaurointi ja kunnostus. Ja tein siinä sitten pari näyttötyötäkin samalla hirsirakenteiden korjauksesta ja uuninmuurauksesta. Ja tämä kyseinen rakennus toimii siis tänä päivänä muun muassa meikäläisen verstaana, tai tämä leivintupa, ja ihan täysin käyttökuntoinen, mutta semmoinen ehkä vähän tylsän puoleinen video saattaa olla nyt luvassa sitten, kun on taas pelkkiä kuvia, mutta jos otatte vaan mukava asennon ja pistätte vaikka kahvit tulelle, niin mäkin pistän tuosta kahvit ja aletaan seuraamaan diaesitystä. Tässä nähdään nyt sitten tämän rakennuksen lähtötilanne, että kuntokartoitus on aika lailla tehty ja sieltä on yksi ikkunakin on lähtenyt paikoiltaan. Ja tila on siivottu ja leiviuuni on siinä nyt sitten näkyvillä, että komea laitoshan se oli ja paljon savupeltiä, että siellä oli monimutkaiset kierrot ja huuvanpellit ja puuhellassa oli 3 peltiä ja komea laitos kyllä niin kuin aikanaan ollut. Ja sitten siellä oli näitä alkuperäiset lankkulattiat, niin nehän sai sitten säästettyäkin suurimmaksi osaksi. Osa täytyi kyllä uusia vanhasta kierrätyslankusta kylläkin, mutta sitten tästä näkee, että tuo alapohja oli ihan täysin antanut periksi, että se on tuosta niin kuin parikymmentä senttiä parhaimmillaan notkolla ja nuo alimmat pari hirsivarvia, niin ihan pehkaa oli, että siellä ei ollutko hiukan ulkopintaa hirrestä jäljellä, että aivan niin kuin lahonnut ja rotat painannut välissä ja jotain pellinpaloja siihen on sitten aikojen saatossa pistettykin niin kuin tilkitty noita aukkeja, mutta kyllä siellä kylmä on ollut jo varmaan niin kuin aikanaan, että tuo on tuosta pikkuhiljaa vauriot kasvanut, että siellä on lämpövuoto ollut ja jääpaakku ollut sitten tuossa alapohjan ja hirsiseinän saumassa ja se on sitten pitänyt tuon kosteen ja pikkuhiljaa märännyttänyt ja sitten on kivet routinut tai perustukset, siellä oli kivipaasikki varmaan suoraan pitkälti savimaan päälle laitettu, että oli sitten hakenut uutta paikkaa ja tuossa sitten oli tarkoitus vähän katsoa, että voisiko alapohjaa vaan niin kuin vähän oikasta ja tehdä korjailua sitten, mutta sehän oli sitten kumminkin ihan niin kuin tuosta saumakohdasta niin lahoa kaikin puolin, että piti sitten purkaa ihan kaikki pois tuohon niin kuin palkkeihin asti, että eristekannattimetkin meni sitten kaikki lopulta uusiksi. Mutta siellä oli sitten nuo hirsiseinät kanssa monesta kohtaa pullistelu ja tästä näkee, että tuo yksi nurkka oli liikkunut tuommoiset 10 senttiä kaiken kaikkiaan. Että siellä oli alin hirsi, oli karaliitoksella, että siellä ei ollut minkäännäköistä lukkorakennetta, niin perustukset ja tuo leiviuni nurkka oli tuosta lähtenyt pikkuhiljaa painamaan sitä seinää 2 eri suuntaan ja lopulta se oli antanut periksi ja tuommoiset hirren vahvuuden verran hypännyt sitten ulospäin, että siinä oli aikamoiset korjailut sitten niin kuin edessä tämän suhteen, että tuo piti tuosta sitten saada kuitenkin paikoilleen ennen kuin lähtee mitään muuta tekemään. Ja leivinuunia piti sitten tuosta nurkasta lähteä ihan kylmästi purkamaan kanssa, kun se oli siis perustuskivet pudonnut ja tiilet sitten siinä samalla mennyt ja painannut kaikkia rakenteita, niin piti raakalla kädellä vaan purkaa kaikkia rakenteita. Ja tuossa näkee taas tämän, että alapohjallisesta toisesta päädystä pudonnut ja tästä kohtaa se on sitten niin kuin irronnut myös tuosta seinästä, että useita senttiä tullut rakoon ja
tämän näköinen se sitten oli, että siellä ei ollut kuin olkea ja savea oikeastaan niin kuin alapohja eristeenä sitten. Ja tuommoisella rakenteella sitä sitten tuli lähdettyä sitä oikomishommaa tekemään, että parru, joka on pultattu molemmista puolista nurkkaa ja siitä oli sitten pullotunkilla hyvä lähteä nostamaan ja ei tuosta nyt suoraan tullut siis näissä puitteissa se ei ollut mahdollista, mutta huomattavasti se kumminkin oikein koko rakennus ja tästä näkee sitten tuo pullistunut nurkka ja seinä, niin sitä piti lähteä sitten följärillä kanssa niin tukemaan sitä pikkuhiljaa ja tässä sitten niin uunista on pellit lähtenyt ja uunin vauriot niin voi todeta, että ne oli hyvin laajat, että tuosta ei niin millään tavalla saanut enää kalua niin tästä uunista, että ne oli purettava ja tehtävä sitten kokonaan uusi tilalle. Ja eristekannattimina siinä oli tosiaan tuommoiset vanhat lattialankut kierrätetty, että heitetty vaan väärin puoliin ja sen päälle sitten se olki ja sitten siihen savi sitten. Ja tämmöinen kaveri siellä tuli sitten remontin aikana vastaan kanssa, että oli jossain onkalossa ollut sitten piilossa rauhassa nukkumassa ja mentiin sitten häiriköimään. No tuo nurkkahan sitten lopulta piti kaivinkoneella ihan puskea, että sitä koitettiin taljalla saada, mutta se oli sitten niin haastava kuitenkin, että päädyttiin sitten ihan raakaan voimaan. Ja tuolla sitten alapohjassa niin hiukan piti noita palkistoja jatkaa, että sai sitten alapohja kuntoon, mutta hirsiä tosiaan meni sitten uusiksi yhdeltä seinältä 2 alavarvia ja toiselta 1 kokonainen se alahirsi, että nämä tuli tehtyä ihan karaliitoksella ja tosin hirret tuli tapitettua ja pulteella varmistettua, että ne lähtisi liikkumaan, että tuossa kohtaa ei ollut sitten itselläkään ihan niin paljon kokemusta ja taitoa, että olisi lähtenyt tekemään semmoista hakaliitosta sitten, että pitäisi paremmin niin vetovoimaa, mutta ihan siisti siitä kumminkin sitten tuli siitä kengitystyöstä ja tämäkin oviaukko sitten alkoi sitten mukavasti suorana ja tuolla näkyy tuo vaijeri tuosta taljasta, että silläkin kumminkin vähän autettiin sitten sitä kaivinkoneella tehtyä prosessia ja tämä oli sitten se ullakoikkuna ja tosiaan siinä ei ollut mitään säästettävää, että se piti kokonaan tehdä uusiksi ja tuommoisesta mäntypuusta sitten uusi puite vanhalla mallilla ja mitoilla, että pidettiin siitä perinteestä kiinni senkin suhteen. Ja tässä on nyt sitten edessä se ennen viimeistä hirttä niin tuo kivien oikaisu, että ne piti sitten saada suoraksi ja siinähän sitten lähdettiin kaivaa maata ja tehtiin pientä salaojitustakin tuohon, että se ei mylläisi niin pahasti sitten ja se on nyt toistakymmentä vuotta ollut sitten jo korjattuna ja ei siinä kyllä oikeastaan tapahtunut juuri mitään muutosta, että jos joku milli on kivet liikkunut, niin ei sitä kyllä huomaa, että hyvin tähän mennessä ainakin kaikki kestänyt ja kivissä oli aikamoinen puljaus tuolla niin kuin NS-käsipelillä, että koneita ei ollut, mutta tunkeilla ja rautakangella sitten pikkuhiljaa ja sitten kivillä kiilaamalla, kun löytyi se oikea paikka. Että ihan siisti, aika tyytyväinen kumminkin oli itsekin lopputulokseen ja tuossa alkaa sitten olemaan melkein nuo kaikki tämän sivun kivet paikoilla, että vielä nurkka täytyy vähän tuosta saada paikalle. Ja siinähän sitten onkin vähän niin kuin valmiina tämän kengityksen ja perustusten puolesta, että ja koteloinnikin on jo nurkassa, että ihan siisti. Se niin kuin tuostakin näkee, että se laskee tuonne nurkkaan, mutta ei se haittaa, että se useita senttejä kumminkin suoristui tuo rakennus, että se oli pääasia, että se nyt on niin kuin rakenteellisesti toimiva taas. Ja siinähän on sitten tämä leiviuuni, että ennen purkua niin piti vähän dokumentoida, että millainen se oli, että valtava vanhan perinteisen ison talon pakariuunihan se oli, että iso monenleivä arina ja komea ollut tosiaan aikanaansa ja aikamoiset savukanavat siellä sitten kiersi sisällä, että samalla rakennetekniikalla se uuskin tuli sitten tehtyä. Ja siinä on sitten alkuperäistä palkistoa, että siellä on vaan kierretankoa sitten, että on sidottu nuo vasat toisiinsa paremmin, että ne ei pääse liikehtelemaan siellä iteksensä. Ja tuohon tuli sitten vaan lauta,
eristekannattimeksi ja sitten siihen paperoinnit ja eristeet. Ja koolaukset tuli sitten ristikkäiset kanssa, että semmoinen jäykkä alapohjarakenne siitä tuli hyvin pitkälti. Ja uunin vierustalta sitten tuo saumakohta, niin tuli muotoiltua laudat ja tilkittyä sitten välit ja noin niin kuin perinteisiä materiaalia käyttää. Ja tuolla uunin sivussa sitten sitä uunia ei voinut enää seinään asti rakentaa, niin siellä sitten piti kanssa tehdä pientä hirsipaikkaa, kun oli kanssa sama homma niin kuin siinä alapohjassa, että jääpaakku on ollut varmaan seinässä, kun uunia lämmitetty, niin oli sitten pitänyt märkänä ja lahottanut, mutta kivat pikkupaikat sinne tuli. Ja siinä on sitten alapohja koolaus aika pitkälti tehtynä ja paperointia odottaa ja eristystä sitten, että siinä käytettiin sitten, tuonne nurkkaan piti kanssa tehdä sitten uusi tuommoinen pieni osa eristekannatusta, kun sitä uunia ei sitten enää voitu tehdä seinään asti kiinni. Eristeenä toimi tämä perinteinen turve, sillä on hyvä U-arvo ja se on hapan, niin siellä ei nuo lahottiakka viihdy sit sillä niin, eikä nuo syöpäläiset, niin hyvä perinnerakentaja eristemateriaalia. Siinä sitten alkuperäisiä sähköjä, ne tuli siellä säästettyä, vaikka sinne vedettiin sitten myöhemmin uudet sähkötyksetkin, niin vähän pienet palat historiat, tuommoinen vipukatkaisija. Ja tapiseerausta sitten oli vuorossa, että tuli vähän niin kuin alkuperäisessäkin, että rintapaneeli alas, puolipaneeli ja pinkopahvit sitten tuohon yläosaan. Ja ihan siistihän se on tuon tumman katonkin kanssa. Se oli ihan vaan tuonne nokeentunut, patinoitunut katto, vähän niin kuin tuokin ovi, että ei noita ollut niin millään käsitelty, mutta ne oli vuosisadan aikana sitten pikkuhiljaa tummuneet siellä, kun pakaritupa on. Niin kiva kontrasti tuohon vaaleeseen seinään sitten. Ja siinä sitten tuli ikkunanpokatkin käytyä läpi, että ulkopokat oli oikeastaan jo aikaisemmin huollettu, mutta nämä sisäpokat sitten tuli tämän rempan yhteydessä ja uudet ikkunapenkit kanssa tuli tehtyä siihen sitten. Puolipaneelit enimmäkseen oli sitä alkuperäistä, mitkä sai säästettyä. Pieni osa kyllä piti tehdä uudesta helmipaneelista, mutta kuitenkin. Ja niin, se uusi leiviuuni tuli sitten vähän pienempi, mutta samalla rakenteella ja puuhella kanssa sivuun. Ja kuoreen ja runkoon tuli vanhaa kierrätystiiltä, mikä oli käyttökelpoista, ja sitten kanavat ja tulipesät, niin ne tuli sitten tuolla hyvin poltetulla tai uudella tiilellä, kaikki tuommoiset niin kriittiset paikat. Ja ihan tämmöinen perinteinen niin irtotiilistä holvattu tai muurattu holvi sinne tuli sitten, että ei mitään valuja, vaan ihan niin kivistä tehtynä. Että hommaa siinä oli vaikka kuinka paljon ja kyllä siinä hikeä ja verta ja kyyneliä vuodatettiin, kun tätä tehtiin sitten, että hommaa riitti. Ja tämä oli kanssa sitten osana yhtä näyttötyötä tai kurssia sitten tämä uunin muurauskin, että se tuli mukavasti sitten opiskelujen lomassa siinä. Ja tuommoinen holvikaaritukihan sinne tehtiin puusta sitten, että se oli semmoinen, että sen pystyi polttamaan sitten ensimmäisen polton yhteydessä, että ne jäi sinne ihan sitten muurausten sisälle. Ja siinä sitten isäni muotoili noita kiviä, siinä oli kans hommaa ja minä sitten muurasin sitä mukaan, kun kiveet valmistui, niin tehtiin tommoset nuo poskikanavat, niin siinä niin kun, kyllä se työläs oli, että tällä lailla nyt kun haluttiin säilyttää tämä niin pakaritupa sillä lailla niin semmoisena kuin se on ollut, niin haluttiin sitten nähdä vähän vaivaakin se eteen, että eihän tähän olisi sopinut mikään uusi elementtiuuni tai mikään muu vastaava uusi ratkaisu. Mutta rappausta se siinä tänäkin päivänä vielä odottelee, että ei ole saanut aikaiseksi sitä, mutta puuhellassa tuli myös vähän pienempi, mitä se alkuperäinen, mutta tuommoinen pieni siro pienellä paistiuunilla ja kanava kiertää sitten ylhäältä ja sitten sieltä alas ja tänne sivuun, missä on nuohousaukot ja sieltä sitten takakautta taas piippuun, että hyvin varaa tuokin lämpöä kumminkin. Ja
Tässä on nyt sitten se oviaukko, mikä alussa näkyy, mikä oli ihan retkahtanut, että sekin on niin tosi siistiä ja pysynyt kyllä tähänkin päivään asti mun mielestä aika siistinä, että ei ole niin mitään huomattavissa, että olisi tapahtunut routimisen suhteen. Ja sitten uunista puuttuu tässä kohtaa enää tuo laki, että se oli niin valtava, että se piti ihan niin raudoitetulla betonivaluulla tehdä, että kestää, ja siinä sitten lekasoraakin tuli laitettua sinne väliin, että tämä oli vähän tämmöinen kokeilun kanssa tämä homma, mutta hyvin tuo uuni on tähän päivään asti pelittänyt, ja siellä sitten tosiaan, kun ekan kerran tulet tehtiin, se siinä vuoden verran ainakin kuivui, en muista tarkkaan kuinka kauan se siinä odotti, mutta poltettiin nuo holvikaaret, ja siinä sitten savutkin alkuun tuli tuonne tupaan sisälle, mutta heti kun tuo romahti tuo tuki, niin kyllä se sitten alkoi vetämään komeasti, ja tosiaan haluttiin sitten heti testata, että mitenkä uuni pelittää, niin pienet pizzat siihen sitten väännettiin, ja kyllähän niistä tuli ihan mainit, että siellä on monet joulukakot ja pizzat ja muuta leipomisia on tullut tehtyä, että lämmittää nykyistä verstasta oikein mukavasti ja toimii samalla pakaritupana niin kuin ennen vanhaankin, että kyllä tämä niin kuin onnistunut restaurointiprojekti oli kaiken kaikkiaan, että se on siis viimeistely ja vähän tänäkin päivänä kesken, mutta kyllä se siitä. Se oli semmoinen diaesitys se. Toivottavasti se nyt oli jollain tavalla mielenkiintoisesti pakattu ja kerrottu. Mutta ei tässä nyt tällä kertaa sitten sen kummempia, että palataan taas seuraavalla kerralla ja kiitos kun viihdytte seurassa.